Moikka, mä oon Sanna Jookodeelta. Tervetuloa tutustumaan Kangasalan kuningattareen. Tämä valoisa 27,5-miljoinen asunto on valmistunut marraskuussa 2023. Tässä valoisessa kodissa on kauniit vaaleat pinnat ja ihana lämminsävyinen tehosteseinä. Alkoviin saat hyvin mahtumaan 120 leveän sängyn, jolloin tilaa jää vielä vaikka pienelle sohvalle ja ruokailuryhmälle. Keittiöstä löytyy jääkaappipakastin, keraaminen liesitaso, erillisuuni ja astianpesukone. Kultaiset vetimet kruunaavat keittiön upeat vaaleat pinnat. Tältä ranskalaiselta parvekkeelta pääset ihastelemaan auringonlaskua. Asunnosta löytyy hyvin kaappitilaa eteisen ja keittiön kaapistoista. Laatoitetusta kylpyhuoneesta löytyy tila ja liitäntä asukkaan omalle pesukoneelle. Myös taloyhtiön söpössä pesulassa voit helposti pestä ja kuivata pyykkisi. Vuokraa uusi koti huolettomasti nettisivuiltamme jo tänään jookodit.fi.